haju tonne, vaikka sanottu älä päästä. Mikä sä oot olemassa täällä? Sä oot ottanut valtaherruuden täällä. Tajutko, että mä maksan 45 € samanlainen paikka? Mä en oo koskaan töissä täällä. Ja sä kierroilija oot jatkuvasti töissä täällä. Ja vedät vuokraantaiset kaikki hyödyt itsellesi. Tosi törkeä tyyppi. Lähde vetää tää tyttö. Ja mä lähden sanottelemaan Operille. Mä sanon vähän kauan rauhassa. No mitä asiaa olla iltasi töissä täällä, kun sä oot perkele päivät töissä ja vielä illalla ja tosi jumalaton elämää. Tommonen ryppy ja juoppasakki vielä pyörii. Koko ajan älä vaan koske tähän jettiin, muista se. No semmonen poliisijuttu tulee, jos sä tähän kosketet. Tää on stoppari tässä merkkinä, että sä ymmärtäisit sen käsittääkseen. Älä tule tästä kautta. Tämä on minun plastikko tässä. Tätä saa lainata, että se on suojana. Tänne ei mitään pölyä, eikä maalisumua saa tulla. Ei mitään. Ja tästä ei saa mitään tavaraa tuoda, ettei vahingossakaan raapasit tätä jettiä. Pysy kaukana mun kodista ja mun elämästä ja mun kissosta ja minusta. Pysykää te juopot ja huorat ja varakat omassa elämässä. Pysykää kaukana meistä. Mä oon niin tarpeekseni saanut tollaista sakista. Mitään muuta tuottaa kuin rasitusta. Tuo tupakahaju ja kaikki pahoudet tekevät. Semmonen naapuri.